meillä on täällä Lätkän Säpä messuilla ja Noora tuli vieraille ja sparraamaan meidän pelaajavierailijoita tänne ja näytöspelejä. Niin Noora, me ollaan puhuttu aikaisemmin asenteista ja motivaatiosta ja muusta tekemisestä, mutta miten sä nollaat ja vietät vapaa-aikaa, eli pääset irti siitä harjoittelusta? No kesäisin pelaan paljon golfia, että golfi on sitä mun terapia, että kun menee sinne golfkentään, niin sit unohtaa sen jääkiekkomaailma ihan kokonaan. Ja sit muuten vaan käyn kavereiden kanssa syömässä ja katsoo vähän Crane Anatomiaa netistä ja muuten vaan koittaa tehdä kaikkea muuta, ei jääkiekkoa liittyvää. Eli välillä on hyvä myös nollata sen omatoimisen treenin ja harjoittelun lisäksi. Haluatko sanoa jotain terveisiä vielä tytöille kauteen? Paljon tsemppiä ja paljon maaleja hyökkäjille ja puolustajat pitää sen kiekon pois maalista. Ja maalivarit hoitaa sitten loput, että kaikki kiinni ja loput kulmiin. Ja muistakaa se, että aina kun menee jäähallille, pitää olla hauskaa, että sinne ei saa mennä suu mutrussa. Tai että aina kun sinne menee, niin täysillä mennään, mutta silti pilvit silmukutussa. Näillä eväillä taas kautta eteenpäin, muutama tsemppiä kauteen. Muistakaa myös sillailla.